No niin, ja terveisiä taas tätä Rio de Janeirosta. Me ollaan tultu tänään Eeva ja Samulin kanssa tänne San Clementin Sampa-koululle, joka on tietysti paras. Ainakin allekirjoittaneet. Mennään katsoa vähän tänne sisälle. Täällä piti treenien alkaa kello 8 ja kello on nyt jotain 8:30. Ja täällä on vielä mitään ihmeellistä tapahtunut. Tänne on muutama ihminen tullut kyllä jo vällistelee menoa tuolla. Itse asiassa lipunkantaja pari tällä hetkellä vielä harjoittelee noita viimeisiä liikkeitä. Ilmeisesti on jotain treenattavaa vielä. Tuolta näkyykin. Siellä harjoitellaan vielä illan treeniä varten. Ja tää on nyt vielä aika tyhjä tässä kohtaa. Bateria keräilee siellä lavalla kamppeita ja ihmisiä on jonkun verran tänne jo tosiaan kerääntynyt. Ja me jäädään odotteleen että treenit alkaa. Tästä illasta tulee ihan huippu. Mutta tässä vaiheessa takko, Adjer.